Moro. No huomenta. Huomenta. Onko se Anne saanut possunahan? Muistathan yskiä oikein. Hävittää todisteet ja poistaa eritteet. Hei, mitä liian allergia? Yes, so. Tunnille mars. Ruokalassa nähdään. Hei Jari, by the way, miten meni eilen metsästys? Tulit pupupaisti. Saatiin mä yksi aika iso rusakka. Haudutettiin varmaan 3 tuntia, mutta oli kyllä hyvä. Sara vaan ei oikein tykännyt, kun ei ehditty nähdä koko viikonloppuun. Se oli saanut uuden kämppiksenkin ja olisi halunnut esitellä mut sille. Huomenta oppilaat. Voiko olla mukavampaa tapaa aloittaa päivä kuin vektorioppi? No niin, aloitetaanpa läksyillä. Tulepa Ahmed näyttämään tehtävä 27. Voi vittu. Kävin muuten eilen ostamassa Dead Rising. Dead Rising, onko se hyvä peli? Aivan loistava. Pelasin varmaan viime yönä jokin yhteen. Ei vaan pystynyt lopettaa. Siinä pääsee tappaan zombeja ruohonleikkurilla. Raajoja lentää ja roiskuu ihan sikana vaan verta. Helmi. Mä voisin oikeesti joku päivä tulla teille pelaan sitä. Siitä vaan. Hei, mitä sulla muuten on seuraavaksi? Ympäri. Voisin vaikka vääntää matikan läksyt. Joo, niin varmaan. Katsotaan niin jumitut vaan johonkin jauhaan paskaa. Mutta nähdään ruokalassa. Alright. Moi. Moro. Hei, kuulitte sitten jo siitä, mitä jollain Abien Bilsan tunnilla oli käynyt? Ei kunni. Siellä luokassa oli kuulemma ollut joku sika tai jotain. Mitä vittua, siis joku Bilsan projekti vai? No, en mä tiedä. Kaikki mitä mä kuulin siitä oli kyllä tosi sekasta. Laate selitti, että joku oli kuulemma kesken tunnin vaan alkanut röhkiä ja muuttunut siaksi tai jotain. Joo justiin. No se Laate on kyllä semmonen paskan puhuja, että ei sitä koskaan voi tietää. Näyttää muuten suht kurjalta toi sun rehukeitos. No, kyllä tää vielä menee, kun on nälkä. Sitä paitsi sika on saastainen eläin. Ja bullshit, kunnon makkaraa sen pitää olla. Hyi, siis toihan on jonkun eläimen suoleen tungettua toista eläintä. Suolta. Se tekee pahaa ihan vaan katsoa tota. Suolta. Nyt alat lopettaa, Jari, toi on ihan saatana näyttävää. Kato sitä. Hei, nyt lopeta. Kato. Hei, nyt et työlästä mun naamaa. Suolta! Vittu on kasvissyöjä, hei. Luuseri. Niitä ei kyllä nappaisi historiaa. Niinpä. Mitäs me tässä vaan dotaamaan? Alright. Ei kun tänään tuutte kyllä tunnille. Ei se taidehistoria niin kauheeta. Vai ei? Noustaan ylös. Hyvää päivää ja käydään istumaan. Ottakaas kirjat esille, sivu 50. Ja kuten kaikki tiedämme, se 1600-luku oli kuvataiteen kulta-aikaa ja ihmiset alkoivat maalailemaan possuja. Vihdosta viimein. Anteeksi tunnin keskeytys, tässä rehtori. Koulussamme on sattunut ikävä tapaturma, jonka johdosta kaikkien koulupäivä loppuu tähän. Alright. Helmi! Hissan tunti my ass! Kiva pelastus. Tänään olisi ollut se joku eläinten vallankumouskirjan välikontrolli. On lukenut ehkä 5 sivua siitä. Ette te voi puhua noin. Se voi olla jotain vakavaa. Alright. Lähdetäänkö tästä kahvilaan pelaa pokeria? Siellä olisi pari kaveria odottamassa. Eikö sun pitänyt lukea sitä kirjaa? Kyllä sitä ehti vielä katsoa illalla. No mä tuun mukaan katsoa, että roikusia koko iltaa. Ei vitsi, nyt kuulostais kyllä hyvältä. Mutta mun pitää varmaan mennä kattoo sitä Saraa. Se ei päässyt tänään kouluun, kun se on kipeä. Alright. Hei kulta. Hei baby. Onko vielä yhtään parempi olla? No miltä kuulostaa? Sä tuntuu vaan pahemmalta koko ajan. Mulla on varmaan se paljon mainostettu sika-influenssa. Okei.
Mut hei, mä pääsin jo nyt koulusta, niin mä voisin tulla vaikka käymään siellä. Mutta varasitko, että saat tätä samaa tautia muuta? Joo, mä hyppään bussiin ja on siellä ehkä puolen tunnin päästä. Nähdään sitten. Joo. Hei hei. Moro! Sä oot varmaan Jari. Mä oon Saran uusi kämppis, Milla. Joo, kiva tavata. Onko Sara huoneessaan vai? Juu. Varmaan tiedätkin, että se on melko kipeä. Se on maannut koko päivän taas sängyssä. Haloo! Oot sä hereillä? Hei! Baby! Oot sä ihan kunnon? Hei, mikä sulla on? Hei, sano nyt jotain. Mitä vittu? Siis mitä? Sara on muuttunut tai jotain. Se näyttää joltain vitun sijalta. Hyi saatana. Tuu nyt äkkiä joku tuoli tai jotain. Ihan sama, tänne vaan. Kuole! Mä tapoin Saran. Tapoin! Et tappanut! Tai se saattoi olla ihan joku random sika. Älä puhu paskaa, Sara se oli. Sillä oli Saran silmät. Eikä se oli vaan... Joo, Sara se oli. Mitä täällä oikein tapahtuu? Sara on sika ja kuollut ja ulkona on kauhea sekasorto. Sara ei voinut olla ainoa, jolla oli tää tauti. Kato nyt vittu, noin kadut on ihan täynnä sikoja. Mitä jos on jotain tarttuvaa? Ei me voida jäädä tänne. Oot kyllä ihan oikeassa. Eikä mä kestäis muutenkaan katsella tota. Mennään muuten nopeasti ennen kuin ne tulee tänne. Mutta mihin noita sikoja on jo kaikkialla? Mun kämppä on tossa ihan kulman takana, mennään sinne. En mä tiedä, onko meillä muutakaan mahdollisuutta. Ota joku veitsi mukaan tai jotain. Mä otan tän paistinpannun, niin ei olla ainakaan ihan asettunut.